About your defense system, activate system. Please choose obstacle. Please choose an option about your turret. Mitä tää sanoo? Can't come any tampering. Okay. Siis tän mukana niinku näyttäisi noista niinku deactivate muka. Mut niinku activating. En mä tiedä. Ne nyt on aktivoitu sitten, mutta sehän nyt on aktivoitunut tähän asti joka tapauksessa. Mietit, että voisiko tuossa olla vaan jotain sellaista niin kuin, että picket fences. Hell yeah. Hell yeah! Näin se menee. You are now able to build parts of furniture settlement workshop. Okei. Okei. Niin, siis mä mietin, että nee. Aika kaukaa haettua kyllä, mutta se, että jos ne oli äsken deactivate, niin oli periaatteessa silleen niin kuin, että räiskii kaikkea. Nyt jos ne on aktivoituna, niin olisiko nyt sitten, että ne periaatteessa niin tajuaisi, että hei, tuo on ihminen ja tuo on mille-lurkki. Tapataan se lurkki. Tietetään ihmistä henkiä. Save the trees. Täältä löytyy viimeinen. Älä. Activate. Voidaanko soittaa jollekin silleen niin kuin, hele. Tää en tiedä, onko tää viimeinen, mutta löytyy ainakin. Eihän helvetti vielä. Kuka laittaa turretin tonne? Perse! Mennäänpä nyt deaktivoimaan nuo. Katso, onko sitä mitään hyötyä. Voi jumalauta näitä turretteja. Ne on kyllä niin kuin vittu keskellä toloppaa sille. Ei, minä laitan tämän tähän. Minä olen hyvä COO. Johdan tätä firmaa. Turretti. Turret control. Joo. Deactivate. Noin. Snaps, se sanoo. Shutting down. Shutting down. Nice. Aha, nyt mä loppuu ainakin tekstikin sieltä kesken. Sitten mennään kattoon, niin mitäs turretti tekee. No se räiskii meitä naamaan. No niin, sillä lailla. Mä oon ihan varma. Mark my words. Siellä on niinku 2. Tollasia niinkun... Okei. Tässä mä oon. Siis nyt ne on pois päältä, okei. Mä en tiedä mitä mä teidän munilla teen, mutta mä nyt kerään ne. Mä kuvittelen, että ne on dinosauruksia. One day. I will have a baby dinosaur. Eli nyt on sit jostain syystä pois päältä, okei. Ei siinä, kyllä mä hyväksyn sen. Mä menen tänne. Ja mä täältä menen tänne. Ja täällä nyt on pakko olla oikeesti jotain pelin parasta, koska sieltä ei tuu ketään. Joo, älä ammu siihen. Jep. Mihin? No niin, tiputettiin järveen sitten. Tää tilanne on aivan vitun nätti tällä hetkellä. Nautin tästä. Booker catch. Koiratko kunnossa? Mä en oo, mä lähden, nähdään. Dog meat, missä oot? Sieltä niitä tulee. Silleen, että moi, mitä menee? Noin ne... Booker catch. Siis... ihan oikeesti mä tipuin läpi tästä. Mä tipuin läpi. Se on se mitä tapahtuu. Voitko sä jumalauta kuolla? Herra jumala. Sitten pistään barbecue pystyyn silleen niinku... Täällä on pare olla jotain muuta kuin Wondercluuta tai sit niinku... Sit mä oikeesti tuhoon tän koko paikan. Niin, sillä lailla. Shell. Siellä on kyllä pääkin.
Ota krittisiä. Get the fuck out of here. Koira, oot sä kunnossa? Cotton yarn. Miksei? Miksei? Desk tyhjä. Ois niinku 4 bottle-käppiä siis. Joo, ei kyllä vielä. Ei kyllä vielä oo myynyt itteensä tää paikka. Ei vielä. Siellä ei ollut mitään. Katsot, siellä on ainakin joku punainen. Punainen niin. Lokerikko löytyi tuolta yhdestä paikkaa. Tuolta päin. Plus, että tulee joku toimisto. Tyylinen. Poppipin duct tape. Joo, kyllähän tää rupee niinku vörtimpi olemaan koko ajan. Eli sillä olisi vielä niinku 1 venttiilikö mahdollisesti. Jos me päästään... Miten helvetti me päästään tonne? Ollaanko me käyty tuolla? Voinko mennä tästä silleen niinku näin? Moi, mä tuun täältä. Jos mä... Siinä taitaa olla lasi, me ei niinku päästä sieltä. Mistä mä päästän tonne? Mä haluan käydä tuolla. Tässä nyt menee niinku ihan liikaa aikaa. Ihan liikaa aikaa tässä kyllä, niinku, mutta en mä tiedä. Saa taas sitten kiusatulle ihmiset. Päästiinkö me Diamond Cityin? Se, että me nyt ollaan päästy niinku tähän pisteeseen, niin en mä halua niinku lopettaa tätä kesken kyllä, koska niinku... Mitäs päästä niinku tonne vissiin? Mitä helvetissä mä sinne pääsen? Siis täältä, mutta niin... Siis joo, ei me vaan tullaan tänne nyt. Mun pitäis päästä edelleen, ei kun oota, ei siis joo, mun pitäis päästä niinku tonne. Kuinka helvetissä me päästään tonne? Täältä ei oo mitään. How the fuck? Pitääkö mun niinku uhrautua ja mennä niin uiskentelemaan? Mä nyt mielellään haluais kyllä mennä uiskentelemaan. Todennäköisesti kuollaan, kun me hypätään täältä. Tosi sen antikliimaksen. Nyt kävi lapset näin. Tää on ollut kyllä niinku yksi paskimpia reissuja, mitä mä oon tässä pelissä ikinä tehnyt. Siis me päästään sinne tuolta. Okei, radianaama, ei hätää, ei tunnu missään. Täällä on parempi nyt oikeesti olla jotain sellaista niinku maailman parasta. Se, että kun me saadaan... Se on vaan dogmeat. Se, että me niinku imetään kaikki vesi pois täältä. Täällä olisi tosi kivaa toisi jotain. Muutakin kuin lure-juttuja, lure-tyyppejä. Katsotaanpa missä on seuraavat pesäkkeet. Kyllähän niitä nyt pari tulee vielä, kun eihän tossa nyt ollut kuin 17 niitä. What the fuck? Ei hätää. Siis mitä? Mitä nyt tästä? Mitä? What? Silleen niinku, et... Koira, oot se kunnossa? Kestä hetki vielä, mä... Nää otetaan vimppavastuksia kyllä silleen niinku... You can't defeat us! We are the Turret Brothers. Yksi punainen vilkkuu siellä vielä jossain. Se katos. Saanko mä sun laaserivalon? En. Water drink. En mä mielelläni kyllä. Viimeinen Iguanan stick, onko meillä jotain Instamashia, mitä se antaisi HP ihan hyvin kanssa. Jotain Instamashia naamaa. Kovat radit tuli, mutta ei haittaa. On vörtti. Ne on niin hyviä.
Power relay, koili. Mitäs tää antaa meille? Me päästään tonne. Ollaanko me vedetty tää? Mä en tiedä. Mä en tiedä, että musiikki nyt kertoo tarinaa siitä, että me ollaan tehty oikeesti jotain elämää parempaa tässä vaiheessa, mutta niinku mä en omalla tavallaan jaksa uskoa siihen, että me oltais oikeesti niinku saatu mitään aikaiseksi tässä. 13 bottle-käppiä. En kyllä tiedä. Nyt tää arkku. 50, joo, okei, no. No joo. Tactical pipeline, fragments. You are carrying too much shit. No en tiedä kyllä sit niinku. Meillä on tosi paljon molotovikoktaleita. Koira, tulepas tänne. Haluan antaa sinulle jotain. Se pysyttelee tuolla. Ei, kun tuu tänne. Ei. Pysyttelee kaukana, kun se tietää, että se tulee saamaan tosi paljon tavaraa taas niskaansa. Kannat tää, ja tää, ja tää, ja tää, ja tää. Light pipe pistol. Joo, sä saat mennä. Paljon me ollaan itse yli, ei me hirveän paljon olla yli, mutta meillä on hirveästi noita miinoja. Paljonko nääkin painaa silleen niin kuin 0,5? No kyllä niistä jonkin verran tulee, tietty. Jonkin verran tulee, kun niitä noin paljon pitää mukanansa. Sä saat mennä sinne. Periaatteessa no ei tääkään nyt paljon paina, mutta ehkä me pidetään tuo. Innostuttais joku päivä käyttämään sitäkin. Bottle cap mine. No ei se paina mitään. Damn. Okei. Okay. Sitten niinkun... Mihin tää vie? Koska ei tää sama hissi ole kuin tuo äsken. Ehkä tää vie jonkin salaiseen paikkaan. Se on niinku tehty kullasta kaikki. Unlimited amount of gold! Tai sit siellä on vaan niinku supermutantteja 7 tossa ja ne ampuu mut singolla tänne. Tästä me vaan tultiin pinnalle. Täältä niinku kaikki imetty, kyllä kaikki vesi pois. En mä nyt tiedä, oliko tuo silleen niinku mikään. Mut me nyt tehtiin se. Piru vie, me tehtiin se. Me otettiin tehtävät nyt. Vihataan supermutantteja, poistetaan nyt vesi täältä. Fuck you guys. Ja se me tehtiin. Et niinku... En mä nyt tiedä, oliko tuo nyt minkäänlainen voitto, mutta... Joku se oli ainakin. Sitten me voitais lähteä kohti Diamond City. To the Diamond City! Se on se juttu. Oh god. Älä nyt töni niitä. Täällä on pariskunta tsiikailumaisemaa. Siis ihan sellainen nätti spotti kyllä, mutta Bottle cap, Icon Stick, Nuka-Cola. Me tarvittais kyllä varmaan ehkä joutuis pian Radaway napata, koska meillä rupeaa olemaan... Mä itse asiassa voisin tehdä jopa sen, että mä otan Radawayn ja... Paljon meillä on niitä. C14. Okei, vetästään yksi. Vetääkö kaikki? Me ollaan Radiation Clean! Kuinka huikeeta. Sen jälkeen me voitais ottaa pitäisikö me hörpätä niinku puhdasta vettä? Mikä on positiivista, niin meillä on tosi paljon dirty wateria. Jos me löydetään sellainen cooking spotti, niin me saadaan aika mukavasti. Hello! Täällä on jotain. Mikä tää on? Armor Workbench. Mä en varmaan Armor Workbench halua tehdä. Wonder Glue, sen mä otan kyllä. Bottle cappeja. Kabinetteja. Teillä me voidaan tsekkaa nopea. Nopeeta tsekata, että mitä me saatais. Lightweight Metal Chest Piece. Siis niin nää on ne, mikä meillä on käytössä. Onko mitään, mitä me ollaan? Siis pocketed, joo.
Mietit, voidaanko me niin... Paljon tää on 7, 15, 12, 5. No en mä tiedä. En mä tiedä. Mä voisin scrappaa sen. Rubberistiili. Se oli armor ratingin parempi, mutta periaatteessa se olisi siinä määrin ihan fiksu jopa sitten ehkä laittaa sekin päälle, koska niin. Enempi on kuitenkin ihan luotia tullut naamaan, eikä noita. Laasereita sun muita. Missä me itse asiassa ollaan? Mikäs meistä tää niinku on? Se on pahasti veden vallassa. Mä en halua kyllä tuo aika syvää. Se on aika syvää. Se on aika radiationi varmasti. Kyllä se on syvää. Joten. Täällä on tällainen kunnon navetus jollakin, että se pääsee snipuroimaan täältä. Mikä mesta tää nyt oikein sitten on? What is this place? Ei ainakaan Diamond City, mutta siis täältä vaan löytyy niin paljon kaikkea siistiä, kivaa ja mielenkiintoista, että ei niinku pääse ikinä tonne. Forest Grove Marsh. Onko täällä ihmisiä? Silleen niinku, onko meillä jotain survivoreita olemassa? Dogmeat found an enemy. Okei. Caution. Sieltä. Kuka siellä menee? Kato ihan nopeet sillä niinku ghouli. Level 3. Kuole sinne. Wow! Se lähti vetää tosta niinku kartviiliä oikein. Okei. Mitä? Mistä vittu sä tulit? Stalker. Takaahan se totta kai tuli. Ja sä oot niinku kuollut. Revi siltä pää irti. Nyt on nilkkakivi tai joku vastaava. Joo. Mietit, tuleeko takapäin nyt. Tää on aika sellainen niinku kuumottava. Kuumottava situation. Pitäisikö mä itse asiassa jopa niinku ruveta vaihtaa hiljalleen 10 milliseen? Mä en tiedä, kyllä tääkin toimii ihan kivasti, mutta... Mä kuulen jonkun läheltäni. Kai ne on tuolla kaikki. Okei. Sä flippasit sinne. Joo. Meni siellä. Next one. Siellä vielä 2 ainakin näyttäisi oleva. Pystytään täällä high groundsissa, koska tää... minne te menee? Ne menee koiran kimppuun. Come on! Tekis meille heittää granaatti tonne, mutta en mä viiti, koska Dogi on siellä. Toinen kertaa tuolta. Wow! Pääset vähän yllättää. Olisiko ne 1 vielä sitten? Halata tablespooni. Hyvät meni ohi. Mitä sulla on? Jaha? Mihin mä ammun sua? Ei mitään haju. Käsiä joka paikkaan ja... Kuka ampuu käteen? Sitten oli 1 kritti siihen. Se on mennyt käsi poikki. Miltä tuntuu? You got no... Come on siis! Mitä ihmettä tossa tapahtuu? Se jotenkin niinku jäi sille. Sillä aina vaan siellä on tyyppi. Nuorella kävelee itse sinne ja... Weapon workbench, tuo itse on aika hyvä koska. Saadaan tehtyä tuo...
Ei nyt vielä taistelumusiikkia pois, kun siellä on yksi tyyppi vielä hengissä. Dogmeat pitää sitä tossa ja sit mä niinku osu. Ihan tosi. Revis siltä pää irti. Just noin. Good boy. On se hieno. Hieno kyllä tuo. Koiran ruoka. Katsopa nopeeta, jos me saatais hunting rifle tämä. Niin, long barrel, standard magazine, standard sight, glow sight, short scope. Miksi me saa short scope? Eikö me tarvitaan ruuveja? Okei. Koska miksei? Reflex sight, medium scope. Me ei saada tähän sellaista... Damn. Nope, elikkä. Mistä mä sitten niin ruuveja? Nytten sillä voi joku laittaa kommentti, että kun olisit kerännyt niitä tuulettimia, niin niistä saat niitä ruuveja. Niin. Hello? Käykö se klemppaa se? Sit mä tulin tässä. Mikä wombo-kombo! Tuo oli kyllä nätti. Tuleeko tätä vielä sitten? No tuleehan teitä vielä sitten. Mihin se meni? Se siellä. Helvetin guulit. Baby rattle. Alkaisiko nää nyt hiljalleen loppumaan? Ei, siellä on 2 vielä. Sieltä tulee jostain. Tästä tuli tällainen niinku... elämän ja kuoleman taistelu. Okei, tuu lähemmäs. Come on. Tuu lähemmäs. Sä juokset tosi hitaasti. Mä vaan niinku I'm waiting, mä lurkkaan tässä 70, kai me voidaan ruveta ampumaan. Joo. This is my town! Tässä voi huutaa, tämä on tosi vakuuttavasti. Sellainen pieni pelko. Pieni pelko noin. Kuuluu äänessä, mutta... siellä vielä, okei. Okay. Katsotaan. Noin. Se oli nätti. Sitä on kyllä aika... miehekäs. Sitä... vielä kun tällä osuisi, niin se olisi kans jotain. Se olisi jotain. Pidetään nyt tää toistaiseksi vielä. Päästään eroon näistäkin panoksista. Mut joo. Alkaisiko jo hiljalleen olemaan niin... putsattun. Submachine gun. Damn! You're carrying too much. No niin, sillä lailla. Mongler Dogmeat. Pidetään nyt tuokin mukana. Dogmeat, tuots tän. Heads up. Treidataan jotain taas vaihteeksi. Sä saat multa jotain kivaa, niin mä annan sulle jotain. Tai noin. Tarjonkon Bottlecap maini. Paljon me ollaan yli? 25. Flaregan. Mieti, pitäisikö meidän... tääkään nyt ei 2.4. Submachine gun. 4/5. Mulla ei kyllä kovin paljon panoksia tuohon. Damage 10. Mitä helvettiä. Niin on meillä on hunting rifle täällä, mutta muutenkin siis damage 10. Ei nyt kovin kumman. Heitään se tuolla. Ei me tarvita tuota vielä kyllä. Mutta mukava siis jonkunnäköinen automaattiase. Siis onhan nyt meillä, niin, noita autori, 5.56, nehän on vähän niinku... kun nämä molemmat olisi ollut tossa sellaiset niinku oikeat aseet, ne olisi ollut mannekiineja, kellä olisi niinku aseet kädessä, niin se olisi ollut ihan kiva. Pikana vielä täällä ylhäältä siikataan. The fuck? Antakaa mun nyt olla. Jumalauta. Niinku just tulin tänne. Niinku. Saanut taistella elämästä ja kuolemasta.
Whisky. Meillä nyt on muutama whisky silleen. Turpeentiin otan sen mukaan. Mä uskon, että se ehkä on jotain. Joo. Mä en tiedä, voi pelata tuo meidän kirjahakureissu. The fuck is going on here? Kirjanhakureissu taitaa jäädä kyllä ensi kertaan. Nyt oikeesti mä vaan haluan kohti timanttikaupunkia. Ota seivin. On hetken se. Seivan. On pari heti vielä lisää. Kuka on liekeissä? Miksi joku yhtäkkiä sytty tulee? Missä menit? Jumalauta sun kanssa. Oi voi. Tule sieltä nyt sitten. Se on kasipallo mukana. Koska miksei? Meillä on aika huonos HPs. Nyt mä otan ihan tuon Stimpackin kyllä tässä vaiheessa. Ei pääsekö näihin mihinkään taloihin? Nämä on aika hyvin kyllä blokattu. ...95 ja ohi. Et niinku... Sinne tuli kipeästi kylkeen. Voi. Saatana teidän kanssa. Näitä vaan niinku nousee täältä. Nyt me lähdetään helvettiin täältä kyllä. Dogmeat, mennään tuu. Mä en nauti tästä paikasta ollenkaan. Ollaanko mä saatu yhtään niin... No ei me nyt tähänkään olla saatu oikeastaan mitään. Mietin, että voitaisko oikeesti. Niin kuin mä tuossa sanoinkin. Siellä on tuollainen ravintola. Ketä on nopea täällä. Seisova pöytä. Kato, kyllä tänne on tatoa ja kaikkea tällaista gold. Ei me nyt ota noita kyllä. Yläkertaa, olisiko täällä jotain kivaa. Oh god. Täällä Nallen kanssa katsellaan TVtä. Siis tässä oli kommentti, että Nalle ilmeisesti löytyy tästä pelistä muutamia, mitkä ollaan niinku... Ollaan aseteltu jotenkin hauskasti sinne. Tänne Blanco Brand Mac and Cheese. Flaskeet, tall flaskeet. No kyllä näytti vähän sellaiset kemistijutut vois olla kyllä niinku ihan jopa arvokkaita, mutta en tiedä. Ja nyt me tehdään kyllä se iso valinta tässä vaiheessa. Ei nyt iso valinta, mutta siis että. Se. Ei! Kakkoseen piti laittaa se. Kakkoseen kanssa noin. Mä en tiedä tuo hunting rifle, se ei periaatteessa meillä vielä oo. Nyt me taas annettiin sitten se koiralle. No vittu, pidetään se siinä sitten. Halo? It's gonna blow. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Todennäköisesti siis mä taas heittää vaan koiran piikkiin sille, että koira laukastaan. Pari stimpackia, se on hyvä. Tää saattaa kyllä todella hyvän näköinen tää 10 milli. Se, että mä oon tykännyt aina 10 milliistä Fallouteissa kolmosessa ja varmaan niitä favorite-aseita kuitenkin. Ensimmäinen pistoli, mikä saadaan, mutta se on järkyttävän hyvän näköinen. Ja kyllähän se siis aikaisemmissa onkaan, se ykkösessä ja kakkosessa, niin muistelisin kovasti, että ois niissäkin. Katsotaan pikaisen karttaa, että mihin meidän itse asiassa kannattaisi lähteä. No periaatteessa päästään täältä isolle tielle, joka pitäisi viedä tonne, mutta vittu, me lähdetään tonne. Käydään hakee se on clearattu paikka, siellä ei mitään hätää. Mennään nopeat vaan ohi siitä ja napataan kirja mukaan ja hörpätään vähän radiationia ja päästään me läpi täältä, päästään. Se ei vie siihen vielä. Sinne me ei päästä. Mennään täältä. Niin se on jotenkin todella hyvän näköinen tää 10 milli. Varsinkin nyt kun saatiin tää tällainen brutaalimpi versio vielä, niin tämähän on aivan järkyttävän komea. Ja nyt kun meillä vielä panoksiakin tähän löytyy tosi kivasti, niin panoksia tosi kivasti, niin pidetään tätä nyt toistaiseksi ainakin päällä.
Vähän oikeastaan täältä luonnon poikki. Meillä rupeaa aurinkokin sarastaan. Tästä tuli ihan hyvä päivä. Ihan hyvä päivä tuli loppupeleissä. Kovat taistelut, mutta niin. Ja tosiaan siis tuo Waterplantti. Mä en tiedä, mulla jäi jotenkin sellainen, vaikka se nyt tuli sellaiset voittajamusiikit soimaan, niin mulla jäi tosi vahvasti sellainen fiilis, että me ei saatu sitä tehtyä ihan niin kuin piti tehdä. Onko se joku questi? En tiedä. Me mentiin jo omin päin sinne. Joten siitä voi kyllä laittaa kommenttia, että niin, menikö se niin sanotusti nappiin. Mä mietin, että ollaanko me itse asiassa pitäisi olla kohtapuolin kyllä siellä tutuilla ympäristöillä. Se on tollanen. Siellä on Bloodfly. Täällä on käsittämätön eläinkööris, tällainen hyönteiskööris. Se imee siellä jotain. Saatana näitä lentäviä paskoja. Sä et niinku et suostu kuolemaan. Se olisi vielä yksi tollanen. Sen tarkka hunting rifle ja